Melee go! Meni sinne muuten, ei tullut tänne näin. Mihin se muuten osuisi? Osuit aseeseen. En, mihin? Heitikö se mua päin? Mä veikkaan, koska ne tuli. Kun mun mielestä se ei tuohon. No ihan sama. Katsotaan videot sit. Mä tipuin. Meli hauska. Kaksi respa. Joo. Onks me yksi häijä siellä? No kun mä tapoin yhden, joka roppas naasta. Joo. Osuma. Se oli hankala. Osuma tuli aloille. Perkele se ovella alavalla näki.